Jypille edellinen vuorokausi on ollut kapteeni Tommi Kovasen yllättävän lädön jälkeen myrskyinen. Bluesista hätin hankittu Tommy Chelarson istutettiin heti kättelyssä Jyri Marttisen rinnalle ykköspakki pariin. Tämä ei kuitenkaan paista keskisuomalaisten otteesta, reilut 90 tahkottu ja Olli Sipiläinen vie vieraille johtoon. Toinen erä on Porissa jälleen tasainen, mutta maalintoista vastaa vain Jyp. Osuma on Ossi Louhivaaralle ensimmäinen tällä kaudella. Ässät saa torstain jokeriottelun tapaa kyllä maalipaikkoa aikaiseksi, mutta viimeistely ontuu. Jyväskyläläisillä sen sijaan kulkee. Samuli Piironen värkkää tilanteeksi jo 3-0 päätöserän alussa. Lopullisen niitin porilaisarkkuun iskee ylivoimalla Miikka Männikkö 1.5 minuuttia myöhemmin. Patapaitojen osalta katastrofaaliset 0-5 loppunumerot laukoo viivalta Jaako Niskavaara. Jyppalaa voittokantaan 3 ottelun jälkeen. Ässille tappion puolestaan 4. peräkkäinen.